On se niin vaikeaa, se taito hypätä asiakkaan pöksyihin. Kaikki haluaa luoda asiakkaalle wow-kokemuksen, mutta harva todella pureutuu asiakkaan ajatteluun. Liian paljon mietitään vain omaa myyntiä. Asiakas luo itselleen arvoa omalla tekemisellään. Hänen prosessissaan on pieni osa, joka liittyy teihin, eikä hän välttämättä siihen niin keskity, niin kuin me helposti luullaan. Voimakas asiakaskokemus vaatii systemaattista työtä. Strategiassa pitää päättää, että nyt tähän satsataan. Pitää zoomata yksityiskohtiin, kaikkiin yksityiskohtiin. Miten sitten avata asiakaskokemus? No, käy läpi asiakkaan tekemiset, jotka liittyvät teihin. Kirjaa kaikki huolet, mitä asiakkaan päässä liikkuu tekemisissä. Yhdistä huolet ryhmiin tilanteiksi ja tee palvelu- ja tuotepaketti siihen tilanteeseen. Näin ylität selvästi asiakkaan odotukset, ratkaiset sellaisia huolia, mitä asiakas ei olisi osannut ilmaista. Hän yllättyy, wow, mikä palvelu. Siitä syntyy kilpailukyky.